Siinä keskityttiin aika paljon tähän turvallisuusnäkökulmaan, mutta liikenteessä on pari muutakin ongelmaa, jotka pitäisi ratkaista. Eli on päästöongelma, hiilidioksidipäästöt ja haitalliset pakokaasupäästöt. Ja sitten sen lisäksi tämmöinen sosiaalinen oikeudenmukaisuus, että miten ihmisillä tulotasosta tai asuinpaikasta riippumatta on mahdollisuus liikkua paikasta toiseen. Ja miten robottiauto näihin ratkaisuun, tuoko ratkaisua. Ja turvallisuus. Ongelmanhan se pitää ratkaista. Se on se edellytys siihen, että robottiautot yleistyy, on se, että turvallisuusongelmat pitää ratkaista sen avulla. Tosiaan 90% liikennetuntumuksesta johtuu inhimillisistä virheistä ja sen pitää tämä ongelma ratkaista, mutta päästöongelmia se ei välttämättä ratkaise. Eli se robottiauto sinänsä voi käyttää mitä tahansa käyttövoimaa ja hiilidioksidipäästöt, kaasupäästöt voi olla mitä tahansa. Mutta suuri riski siinä on se, että ihmiset luopuu joukkoliikenteen käytöstä, koska he pystyvät siellä robottiautossaan tekemään kaikki ne asiat, mitä joukkoliikenteessä tällä hetkellä. Jolloin minkä takia mennä toisten ihmisten joukkoon, kun voi liikkua itse paikasta toiseen. Miten sitten tämä eettinen puoli ratkaistaan? Kenet robottiauto kiperässä tilanteessa tappaa, kuskin vai kulkijan? Toivottavasti se tilanne on se, että nämä robottiautot oppii toisiltaan tunnistamaan niitä tilanteita, joissa vaaran paikkoja on. Ja tämmöisiin koviin valintoihin ei oikeastaan jouduttaisikaan, vaan pystytään ennakoimaan tilanteet. Ja se edellyttää myös sitä, että liikenneinfrastruktuuri on älykäs. Eli siellä, jos joku lapsi ryntää tielle, niin liikenneinfrassa on jotain ominaisuuksia, jotka varoittaa jo ennakolta tämmöisestä tilanteesta. Ja jos niihin tilanteisiin joudutaan, niin toive ja oletus on ehkä se, että ne ihmiset on kuitenkin siellä liikenteen seassa alhaisissa nopeuksissa, jolloin tavallaan se valinta on aina automaattisesti se, että auton kanssa mennään metsään eikä mennä ihmisten yli. Ja se auto suojaa sitten kuljettajaa tai matkustajia sen verran, että siellä pysytään hengissä kaikki.